mietit se paljon vaikka tuotannoissa, että miltä joku melodia pitäisi kuulostaa. Mm, mm. Mm. Mä oon kunnan pain in the ass jaa, jaa. Mä sen, ei, sen pitäis, mä se, ei se pitäisi vaan että vielä yleensä. Moro ja tervetuloa taas Kelaa keskusteluohjelma pari. Mä haluaisin jättää tuon keskusteluohjelman tuosta pois, mutta se on helpompi sanoa tolleen. Ja meillä on tänään vieraana Leila. Hello! Tervetuloa. Thank you, thank you. Äh, kerro sä vaikka itse kuka sä oot. Sä Musa aina. Musaa ainakin. Tällä hetkellä mä oon tehnyt musiikkia. Tai siis ainahan mä oon tehnyt musaa jollain tapaa. Mm. Mutta nyt mä oon keskittynyt just niinku studiohommiin. Viimeiset kaksi vuotta mä oon painanut silleen tosi paljon duunia, että mä tein niinku muutenkin oikeita teitä mm. <laughs> siinä ohella. mut Mutta sitten mulla on just kaksi vapaa-päivää, ne molemmat vapaa-päivät menee studiolle silleen 12 tuntisia studiopäiviä, koska mulla on muuten aikaa ja näin. Ja mä oon, silleen, mä oon syntynyt Helsingissä, mä oon asunut puolet mun elämästä Eko Vantaalla, haksin mm. <laughs> Sitten sit vaikka missä, mulla on joku 20 osoitet siinä välissä. Ja nyt mä oon silleen itä-helsinkiläinen. Joo. Yeah, nowadays. nowadays. <laughs> yeah. yep. Tuleeko sieltä semmoinen joku kovispuoli, tiiäks, kun asuu tuolla? Ai haksista ei sit tuu. <laughs> no, no, varmasti siis sieltä. Varmaan mä oon vaan kasvanut nää, sä huudet. Yeah. <laughs> yep. Siitä on tullut normi. Mm. Ja. Eli artisti oot. Joo, <laughs> Joo, kaikenlaista vielä. Räppi, laulu. Mm. Ja mun mm. mielestä, Mut sit <laughs> <silleen>. <laughs> niin. mun mielestä se on ehkä isoin vahvuus sulla, että on silleen, niin kuin monta juttua. Mm, mä oon samaa mieltä. siinä on semmoinen soos. Jep. Ja muutenkin just se, että niin mä oon mixed, tiedätkö? Mä kuitenkin syntynyt täällä. Et, mut mun ensimmäinen kuitenkin äidinkieli ei ollut suomi tai silleen, mut mä oon silti kasvanut täällä koko maailman. Mikä sun äidinkieli Venäjä. Okei. Rushing Okei. Jep. Mut sitten mun, mun broidi on tehnyt joku DNA-testi, että musta on jotain miljoona eri juttuja. Niinku, Okei. Okay. Joo. Iso Oots... vanhemmat Wilden. <laughs> niin. Oletko kokeillut ikinä tehdä venäjät musaa vai trappaa? Oon mä tehnyt. Eli se onnistuisi? Joo. Yeah. <laughs> se okay. on siis, se on just semmoinen, että se on ollut mun ensimmäinen kieli tavallaan. Okay. Kyllä mä molempi on puhunut, koska mun fajan kanssa mä puhunut suomea. Niin. Niin. mutta en mä niin, mut venäjäksi mä oon tehnyt se aika. Mä en tiedä, teekö mä joku aliaksi, tiedätkö niin, sinne vaan? Jeep, joilla on niin kuin alter egoja artisteja. Mm. Tai sitten eläkepäivillä, kun tulee tylsää ja kaikki saavutettu. Sille, Esimerkiksi. Massi tulee tilille, niin sitten vaan venää. Esimerkiksi. Sitä mä oon miettinyt. Mä laitan joku perukin, tiedätkö, kuka ei tunnista mua <laughs> muutenkaan. Mä keksin ihan oma hahmo. Jep. Öö, niin, onneksi olkoon. Eka biisi, joka meni yli sata tonnia. Yeah, thank you. Jep sillä about tasan kuukaudessa. Oh. Just, ja se just oli sille siisti, että se ei ollut edes sinkku, vaan silleen ep uusi biisi. Mm. Jep. Ja se oli just ep liidi. liidi mm. Se oli mun lemppari kirsikka kakun päällä. no <laughs> siisti, että se oli sit just se biisi, mikä mm. lähti silleen. Jep, mutta no just muut, kun mä just tosiaan silleen teen tota itse, ja koko promohan on mun käsissä tavallaan, mm. niin, mm. Mä oon niinku keskittynyt siihen liidisiin kuin promoamiseen. Että tavallaan sille, että mun pitäisi vielä panostaa noihin muihin, että niin. siitä ei vielä tiedä tavallaan mitä. Niin totta, mitä sieltä, niin, sieltä voi lähteä joku muukin yep. biisi. Silleen. Silleen. Koet sä, että esim. TikTokki on vaikuttanut tohon että se biisi on lähtenyt? Kyllähän se on, mm. koska kyllä se sai ihan hyvin huomioon silleen, TikTokin puolella. Että muutenkin, <laughs> se on, noi on niin saanut silleen, Mut muuten, kyllä TikTok on muutenkin vähän paha mulle, koska mä en oo ennen ikin istunut ees TikTokissa. Tai mulla ei ikin ollut tiktok oh. appi silloinkin kun tuli korona, mä en ollut ni, niin niitä, jotka latas TikTokin heti ja lagas siellä. Mm. Et mul tuli, kävi silleen, että et mä vasta latasin sen tyyliin, kun mä olen promo musaa. Okay. Ja no, et se on niinku pelkästään sille musan promoamiseen. Et on jäänyt koukkuun. Eh. Kyllä toi, mä on, välin. Hyvä. toi on hyvä. <laughs> kyllä mä välillä jää scrollailla, että on vitsi paha. Mutta muuten sille, se on vaan kirjaimellisesti, mä vaan teen mun duunia Joo, no toi on hyvä, toi yeah. on hyvä, mutta se on mun mielestä se on vähän koukuttavaa sit aina silleen, vaikka ei silleen, kattoisi edes muiden TikTokkeja paljon, mutta sit käydä kattoa, että onko joku sun TikTokki saanut silleen, Mm. Mm. Toi. Koska mä oon itekin tehnyt vaan sille vaikka jotain musakontsaa vai jotain mun mielipiteitä sinne, niin mm. sit on se koukuttavaa käydä aina kattoo silleen. Siis se on tykkään. tosi. Siis toi on koukuttavampaa kuin se, että sä meidät kattoo niitä videoita, tiiä? Joo, ei, <laughs> ei sieltä For Pageilta tule yleensä <laughs> ei, mitään hirveä erikoista. ei, no, tai se on koko ajan samoja juttuja niin, tavallaan. Jep. Niin mieluummin mä käyn vaan aina kattoo ne, mä saan ne pienet dopamin, siis notificationeista. Jep. Se on paha. Stalkkaat, kuka siellä on. <laughs> niin, sille, joo, mä tiedän kyllä oikeasti kaikki, jotka mm. siellä on käynyt. Mm. <laughs> ei vaan, en mä katso niitä. Mutta kerro vähän EP:stä. Se so, tota, so oli semmoinen kokonaisuus, että kun mä droppasin mun ensimmäisen tavallaan. No ei ihan ensimmäisen piisin. ensimmäisen biisin mä droppasin just silleen, että mä saisin vähän kontakteja. Mm. Se Esperä. Yep. Se oli että just uh, sekoitin siinä niin kuin espanjaa ja mm. suomen kieltä. Mä oon lukenut espanjaa asunnossa siellä joskus silleen skidinä. Jep, jep, ranskaakin mä oon lukenut ja mulla on tää r niin se on ihan hyvä. että mä voin tietää että miksi on ranskaakin silleen biiseihin. Ja sit mä oon tehnytkin. Näin, näin, näin. Spilling my shit. Mut jo, <laughs> niin, niin sit tavallaan... Ähm, niin, niin sit se eka niin kuin EPn ensimmäinen biisi, Ems, mm. minkä mä julkasin, niin siitä tavallaan mä, mä niinku tiesin, että se on niinku EP-kokonaisuus tai se niinku on yksi EP-biiseistä, mutta sitten tavallaan viime vuonna kävi silleen, että mulla oli sikan kipeä. Mulla oli niinku biisit kirjoitettuna, mutta ei äänitettynä, tai tiietsä, okay, joo, niinku toi, toi hidasti mun koko projekti ihan sikan, koska mä tuun joka kerta, meillä oli jo biisi nimeltä Kurkkokipeä, <laughs> koska niinku mä en saanut asioita aikaiseksi niinku ääni, äänityksen suhteen, mm. tai niin, äänittämisen suhteen, koska silleen, kyllä mä silti menin niinku tekemään duunia joo, joo. Me silti tehtiin biittejä, silti niinku kirjoitettiin lisää biisejä ja näin. näin, näin ja sit sitä kautta mä tavallaan valitsin just ne, että mä kuulin vaan mun päässä, että joo, nämä on nämä biisit, jotka tulee EPlle. Joo. Jep, ja sit Eli vaan... ne oli sille ihan niinku periaatteessa valmiin kuulosiakin sun päässä. Joo, no niin on mun päässä. Yeah, <laughs> yeah. <laughs> <The> Lulu. <laughs> ne Lulu. Ei, mutta silleen, että just tavallaan sit sen matkan varrella, kun toi tuli kuitenkin maaliskuussa, ja sit mä, olin hal mä halusin, että se EP olisi tullut niinku about kesän jälkeen. Niin. mutta mulla tuli se, että mulla oli angina joku kolme kuukautta. Koska mä vedin oh. ne, ne, antibiootit ja sit se angina vaan jäi sille, että mä vedin ne vähän huonosti okei, okay. Mä unohtelin pari juttu. Yeah. <laughs> pari. mutta niin, niin sit tavallaan just siinä kävi toi, että et mä vaan jäin niinku, mulla ei ollut ääntä. Niin sitten sit loppupeleissä Siinä vaan kertoi lisää biisejä. sitten mä vaan mm. valitsin siitä, että no, tämä on se, joka natsaisi, tää on se, joka natsaisi natsais, niin siihen EPC. Mutta ehkä tuo oli lopputuloksen kannalta hyvä, oli enemmän vaihtoehtoja. Mm. Vai vai oliko se vaikeampi No, siis vaan totta, valita? ei, se oli vähän silleen, että, ah, oh, tämä on hyvä, mutta sitten mä teen seuraavan kerran uuden, sitten että, shit, tämä on parempi. Niin, niin, <laughs> niin, niin. niin, että tavallaan kyllä siinä oli vaihtoehtoja, että se oli hyvä, että mä pystyin silleen vaikuttamaan, mutta sitten loppupeleissä, kun siinä, siinä kertoi niin paljon niin demoja, ja sitten kun mä pystyin valitsemaan, niin mä olin se, että okei. Okay, tässä mä oon tehnyt niin erilaista musaa niin tämän vuoden sisällä. Tai sille ei erilaista, mutta silleen, että niissä on aina kaikessa niin se punainen lanka. Mm. <laughs> mutta silleen, että, että niissä on eri viba ja mm. niin aiheet. Niin sitten mä ajattelin, että okei, jingi nyt kelaa, että mä teen pelkkää räppiä. mä en halua, että jengi kelaa, että mä teen pelkkää räppiä, koska mä muut sit säällän bitch. Niin. että et mä haluan just niinku tuoda ne kaikki osapuolet. Osa-alueet. osa tavallaan ulos. Niin sit mä olin silleen, okei, okay, että tässä on nämä biisit. Että nämä on tosi erilaisia. Siellä on vähän diipimpää. Siellä on semmoinen dumb shit, semmoinen goofy. Niin. Sit just ems. Pidä musta oli vähän just tommone vähän chillimpi silleen kans. Et siinä on vähän kaikkea erilaista, niin sit, sit kun mä mietin just sitä nimeä, cake, mä olin, se on sika hyvä. Tai silleen niin kuin kakku, sille silleen on. jokaiselle pala kakku, ja se jotakin, jep, niin sit jep. mä ajattelin, että... Niin, totta. Jep. Totta. <laughs> niin se oli tavallaan se mun idea sinne, sen nimen takana. Joo, yeah. Ja mulla on se kansikuva, se on se kakku ja, ja, ja Joo, se on hauska, jos joku läppä toimii tolleen monella tavalla. Että siinä on se kuva siitä joka mm. ja sitten onkaan se Se on mm. aina sille ehkä ideaali. Mm. Niin kuin. Ei, äh. mä oon tosi perfektionisti. Mä mietin asioita sille loppuun asti. Joo, mm. mutta mun mielestä se oli silleen selkeä kokonaisuus. Että vaikka siinä oli erilaisia biisejä, niin jotenkin kyllä ne silleen Jep, no siinä on just se punainen lanka kaikissa. Siinä on minä ja sit se, niinku, se soundi just silleen menee smoothisti, mm. eri, eri puolille sille. Mutta onko nyt katse jo ihan silleen tulevassa? Oh, siis mä oon niin iloinen, että mä sain ton ulos. <laughs> mä penasin mm. sitä, että toi tuli just about silleen marraskuussa valmiiksi toi koko EP-homma, että sit mulla jäi niinku visut ja kaikki, että sit mä ajattelin, että mä haluan tehdä rauhaston, mm. just kun mä oon perfektionisti, että mä saan kaiken silleen, täydellisesti kuntaa. ni niin heti kun se on julkaistu, otan, totta kai me keskitymme vielä niin tuohon noin, niin just tämä, että nyt mulla on vähän silleen, kun tässä on kertynyt monta biisiä, että mä nyt öö, kokoan tavallaan seuraavaa albumia tässä mm. niin, samalla, ja plus mulla on silleen noit, tähän voi tehdä countdown, niin, että kuinka monta kertaa mä sanon silleen, <laughs> apua, mutta niin, niin öö, mitäs mä olin sanossa, Joo, niin, että et tässä on tullut sellaisia viisejä, mitä mä oon halunnut just sinkkun, niin julkaista, niin sen takia mä oon tosi iloinen tavalla, että mä pääsin, tai sain tuon EPn ulos, sen mä olin luvannut, niin mä haluaisin mm. tuoda se vihdoin yep. ulos, ja nyt mä pääsin tavallaan julkaiseen ihan mihin tahtiin mä haluan. Yep. Ja, silleen, ja se on vähän sille nykyartistihammassa on se, että niin usein jutut menee niinku projekteina. Joku sinkku menee johonkin projektille, niin sitten se on vähän niinku pakko saada se projekti alkuvaiheeseen, mm. niin sä voit hyppää seuraavaan. Yep. Tai en tiedä, ehkä toi olisi joku uusi juttu, että alkaisi promoa kahta albumia samaan, <laughs> jos oikeasti jaksaisi tehdä. <laughs> ei, toi, toi, toi ei toi ole niin kiva mun mielestä. Koska mullakin silleen, että miksi mä sanoin MC-yhteydessä, että joo, mulla on ep tulossa, tai tiedätkö, että se vähän niin kuin hidasti noit mun hommia, mm. Että tavallaan myös voi pitää vaan sun kiva. Joo, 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 sille <laughs> Mä, mä, mietin aina silleen, kun itse tekee toimittajana kanssa hommia. Ja sille varmaan tosi usein artisteilta kysytään aina, että mitä seuraavaksi milloin levy, milloin niin. EP. toi on varmaan ärsyttävää. Ja sit kun sä sanot Niin, vahikas. sit se on vähän niinku velkaa Joo, se. vähän silleen musahistoriasta ja miten sä oikeastaan oot päätynyt musan pariin. Millainen sä oot ollut niinku, ihan skidinä tai nuorena? Onko musa ja esiintyminen Tämä on hassu, kun mä mietin tätä. Tota, mä just muistin, että mun äiti on joskus sanonut mulle, että joo Leila, sä et ikin itkeny. okei, okay, nice. <laughs> että sä et ikin itkeny, mutta sä lauloit. Okei. Jep, että et mä olin helppo lapsi <laughs> tavallaan tossa mielessä. Ei, ei mut, mun äiti vei mut niin kuin pianotunneelle sille pienestä asti. Yeah. Ja sitten se oli hankin pianon mulle, semmosen kunnon pianon sitten mä kävin pianotunneella hetken, mutta mä en ollut, vaikka mä en itkenyt, niin mä olin silti aika vaikea ihminen <laughs> silleen okay. Et mä, jotenkin mulle ei riittänyt keskittyminen, keskittyminen mm. silleen mutta mä silti aina tykkäsin kuitenkin laulaa ja soittaa. Mm. Niin sitten mä kävin niinku ja mä soitin, että niinku, muistan tyyli seitsemän vuotta yeah. mä oon soittanut pianoa. Ja sitten se tapahtuisi silleen, että jossain kohtaa, kun mä lopetin ne pianotunnit ja niin, niin sit mä vaan soitin ite. Yeah. Et mä oon niinku, sit esimerkiksi koulus yläasteel, mä menin just niinku musaluokka, tai siellä ei ollut musaluokka, mutta semmonen, että meidän koulussa ei niinku valita sille, että meidät sä niinku kuvispainotteisen, yeah. vai sille NS-luokkaa, niin sit mä menin totta kai musaa. Yeah. Niin ja sit sit sitä kautta mä olen esiintynyt tosi monta kertaa sille koulussa, vetänyt mm. aamun avauksia. Okay. <laughs> siellä oli joku talent show, meni menin sinnekin. Sitten siellä oli yeah. joku kutosluokkalainen, joka tanssi tai kalinkaa. Sitten mä se, okei, okay. no mä ymmärrän kyllä, mä vedin hyv hyvin, mutta ei se, ei se mitään. Sitten, sitten just niin, mä oon tavallaan saanut tuon esiintymisen tuosta koulusta. Yeah. Silleen, että se tuntuu luonnolliselta, että mä oon aina esiintynyt siellä. Mm. Siellä on aika paljon ihmisiä loppupeleissä. Niin. niin. Ja sit, niin et, ja sit toi, toi piano ja laulaminen tavallaan. Se siis, ai mä menin kouluun, mä tulin koulusta himaan, mä istuin himas ja lauloin. <laughs> et se on aina ollut että mä vaan lauloin ja soitin pianoa. Ja sit mä oon oppinut silleen soittaa niinku kuulolla. Että mä vähän niinku kuulen. Ja sit Aa. mä niinku kuuntelen tarkkaan ja sit mä rupean soittaa. Ja... Ja. Onko nykyään sille, koska on tavallaan toi musikaalinenkin tausta, niin mm. mietit se paljon vaikka tuotannoissa, että miltä joku melodia pitäisi kuulostaa. Mm, mm. Mä oon kunnan pain in the ass tuottajalle. Jaa, mä mä oon sen, Ei se pitäisi, mutta että se vielä yleensä. Mutta missä vaiheessa sitten. Äh, sä niin kuin kävit studiolla tai aloit ajattelemaan sille, että sä voisit itse alkaa tekemään musaa? Kyllä, mä oon aina ajatellut, että mä tuun tekemään okay, Se on mut ollut, ollut yeah, yeah. sille ennen, <laughs> tiedätkö, ennen mitään TikTokia tai mitä mm. se oli just semmoista, että miten. Tai tiedätkö, että mistä sä aloitat, miten, tiedätkö, yeah, yeah. että se oli aina sitä, että kelaattiin, että joo, sä että, että sut pitää sainaa, sit yeah, tehdään se, yeah. tiiätkö, koko paketti, tai silleen, vaikka niinku, se ei toimi nykyään ainakaan enää tolleen. Yep. Nykyään sun pitää onneksi. tehdä kaikki. Niin, mutta on hyvä, että tavallaan sun pitää tehdä kaikki duuni itse. Sä näytät sen sun oman panoksen ja sit vasta niinku katsotaan, että yep. tiedät, sä, otetaanko sua tosissaan vai ei. Tai Niin, niin tota, mitä sä kysyi? <laughs> niin, missä vaiheessa sitten niinku... Niin mä kysyin, että milloin sä vähän niin kuin päätit, että susta tulee artisti, mutta jos sä oot tiennyt se aina, niin milloin sä, sä sitten oot ekaa kertaa päässyt studiolle tekemään? Niin, aivan joskus 2017, mä muistan, mun ihan eka kerta, studiolla oli, ähm, tää tapahtui tavallaan Frendin kautta, mun friendi oli turistin friendi. Jaa. Ja sit se tää oli etsinyt jotain ja sen viisi tai jotain. Sitten mä olin kirjoittanut mun ihan ensimmäinen. Mä en ikinä se, vai se friendi? Siis turisti etsi jotain naislaulajaa nice okay, okay. sen viisille. Niinku, mulla taas oli se, että mä en ole ikinä ajatellutkaan sitä, että mun pitää kirjoittaa. Tiedätkö, mä oon välillä niinku kun mä oon mm. soittanut pianoa ja silleen, mutta en mä silloin just, kun mä mietin, että joo, että varmaan niinku levyyhtiöt yli rakentaa koko artistin, yeah. että ei mun tarvii tehdä mitään, että mulla oli niin vääränlainen, vääränlainen, käsitys siitä, tai näin. Niin sit silloin se oli just laittanut silloin mun friendille viestiä, ja sit mun frendi vaan ehotti. Sitten se oli sille käynyt tavallaan sillä hetkellä, me mentiin studiolle, ja me kokattiin se biisi ihan kauhean viisi, mä oon 17 mä en edes tiedä, miten laulaa tai niinku rekkaa, että miten yeah. se äänen äänenkäyttö toimii tavallaan mikissä. Mutta joo, siellä on semmoinen demo, <laughs> piilas, se on on piilas, se tulee olemaan se piilas. Okay. Mutta anyways, niin siitä tavallaan sitten taas toinen kerta, kun mä pääsin studiolle, studiolle oli se kun Dani laittoi mun frendille viestiä jotain, että, että joo, että, että, että niinku, mä kuulin, että tämä Leila laulaa ja näin, että mm. saisiko jotain ma matskua. Daniel Hamran siis te tekee kans musaa. Mi. Sitten se oli sille kuullut, kun mä laulun, mä laulun jossain snapissa, mä laitan joku snapin video, missä mä laulun. Sitten se joo joo, mä haluan tehdä, että se tehdään biisi yhdessä tai Just niin kuin tar tar tarvii naislaulun nice, ja näin. Naislaula nice, ja <laughs> mulla alkaa mennä sanat siihen kun mm. mä oon syönyt yhden antaren girl dinner vaan <laughs> <Ja, ja, ja. laughs> paha. Mut niin, niin sit mä menin, uh, mä menin sinne studiolle, siellä oli semmonen tuottaja kuin Medo ja sit Dani, sit me tehtiin se yksi biisi, se on itse asiassa ulkona. Mä fiittaan siinä, mut mä olin 18 Veno. Mikä sen artistin? Onko se, se Dana? Daniel? Daniel. Daniel jo. Hamran. Joo, okei, okay, okei. Okay. Niin siinä on 2018 yli, vai 2019 me julkaistiin, mä en ole varma, mutta 2000, 2000, joo, 2018 me tehtiin se biisi. Joo. Yeah. Niin sit, sit, tavallaan sitä kautta se medo, oli kans ollut se, että joo, että et, niin hyvä sille että tehdään lisää musaa. Sit mm. Sitten me tehtiin, ja me tehtiin just joku ehkä neljä, ei, mä valehtelen. Joku sille sille Danin kanssa joku pari ja sitten mun omi sille joku neljä, Joo. mistä mä olin niin proud, mä oon kirjoittanut joka ikisen alle tunnisti, että se sille, et, naa, <laughs> naa, naa, naa. Mut just toi Espera oli yksi niistä. Ja sit kävi niin sit... sekin on oikeesti vanha biisi. Se on vanha, se on 2018 mm. tehty. Joo. Mut kun mulla kävi silleen, että Medotas, se oli kiireinen, se tuottaja, ja sitten... Äh, mulla ei ollut mitään yhteyksiä muuten että se kehenkään. Mä olin aika niin. like low -key. Mä, mä vaan, en mä, niinku, mä tuntenut ketään tai mitään. Niin, mä muistin, sä mainitsit viime haastattelussa. Jep, sit. jep, et en mä silleen tuntenut ketään. Sitten mä olisin, no vitsi, teet sä, että pitää jotain tehdä asialle. Mm. <laughs> you know? Niin sit mä ajattelin, että ihan sama. että sä, mä julkaisen tämän nyt ulos. Ihan sama, että mä tarviin niinku, kontakteja. Ja sit mä julkaisin, ja sit se sai pientä semmoista niinku, liikettä, no. huomioon tai whatever että just klangin kanssa julkaisi sitten yep, paljon siitä niin sille, rumba ja näin. Ja sitten sit, sit soitettiin yleäksä jossain nosteesta tai joku jaa. pari kuukautta, että se oli sika hyvä sille. Niin sitten sitä kautta tavallaan, kun me julkaisin sen 2018 tehdyn biisin, niin 2022. on, ollut, on monta vuotta väliin. Joo, ja sille, sille ääni kehittyy, Niin ja sitten sille en mä tiedä. Mutta sitä kautta silleen, se oli tosi hyvä, että mä julkaisin sen. Koska mulla ei edelleen mulla ei ollut niinku ketään, mulla ei ollut mitään hajuut sille, että mitkä on ne next steps ja mm. vaikka, niin sit, vaikka mulla oli sille muutamia tuottajia mun niinku, IGS, mutta se oli vähän semmoinen, että niin kuin, että mitä mä teen. niin tiedät, ei siinä vaiheessa vähän... ehkä uskaltanut linkkaa samalla tavalla. Kyllä mä uskallan tehdä mitä vaan, mutta silleen mulla oli vähän semmoinen, että mä en niin kuin ole varma, että miten tämä homma toimii. Okay, Ittei, joo joo. mulla oli ollut sille, mä olin pienessä epätietoisuudesta. Niin. Mutta sitten kuitenkin, kun mä äh, julkaisin sen, niin aika nopea sitten tuli, niin tuli monta semmoista... Niin kuin, ottaa yhteyttä Mutta tärkein oli ehkä se, että DJ Sweetie laittoi mulle viesti. Joo. Yeah. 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 puhutaan siitä kanssa. <laughs> yeah. Mut niin, mitä sä sitten teit välissä? Toi on rekattu 2018, oot kuitenkin käynyt studiolla, mutta oliko siinä sitten tauko? Et sä et tehny no, tehnyt Mä en siis tehnyt studiolla, yeah. mutta mähän on aina niinku just soittanut ja laulanut. Yeah. Et mulla oli yhdessä vaiheessa vähän semmoinen huono elämäntilanne mm. Sitten mä nyt silleen... Joo, <laughs> yep. mut Mutta musan suhteen, joo, mulla oli tavallaan pieni tauko. Et mä oon yeah. aina laulanut himas, mut mutta yeah. ei se, niinku studion osat jo. Se oli semmoinen yeah. case. Yep. <laughs> <coughs> mutta onko silleen, onko sulla aina selkeä ero tavallaan, että laulat sä, vähän räppäät sä, kun sä oot studiolla? Mä menen fiiliksen mukaan, oikeasti. Yeah. Joo, jos mulla on lähinnä silleen jotenkin, kun mä oon, ehkä herkempi, niin sit mun lähtee just semmoista laulua. Ja Sit kun mulla on, mä oon vihanen tai tiedät mulla on joku attitude tai joku, Jaa. joku semmoinen tai hyvä, mä, en mä tiedä, niin sit mä lähden vaan spittaa. Joo, no on se varmaan vähän loogisempi mm. siihen tunnettiin mm. Niin, ja sit sulla oli ääni kanssa hukassa sen angin takia. Joo, mutta se oli just, se oli viime vuoden silleen heinäkuusta eteenpäin, Et nyt oikeasti God bless, mä oon ollut silleen terveen. Yeah. Mun enkka nyt puolitoista kuukautta. <laughs> <laughs> Jep. Vitsi paha. Mä katsoin, että sulla oli yksi päivä stories kuva, että sulla oli appelsiinien ja suolaa studiolla. Joo, mä en tiedä. Mikä juttu se on? <laughs> siis appelsiinien ja suola. So, se avaako ei... se niinku ääntä vai? Ei, siis se on vaan mun snack. Snack? Joo, joo. Tää on nyt girl dinner. Siis ei, no ehkä, en mä tiedä, ehkä mamu dinner <laughs> okay, enemmän, niin. mutta mä oikeesti suosittelen, sitten siitä tulee semmonen kirpska. Okei, okay. yeah. joo, eikö mä luulin, että tää oli joku, että tiedätkö sulla taas ääni ah, päästä ei, päästä ei, niin. ei, vitus. <laughs> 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 ei. Älä vaan, mä vedän jotain inkivääriä shotteja ja yeah. jotain... juon vettä ihan sikan ja... Okei. Okay. niin sellaista. Ja avaan ääntä. <laughs> Mut sit, sit meillä polttava aihe, yeah. niinku naisräppärin nice asema, Ajattelet sä ikinä silleen, että sä oot mimmi, joka tekee räppiä? Kyllä mä ajattelen, että mä oon mimmi, joka tekee musaa, tai sille niin. räppiä, joo, kyllä mä oon miettinyt, että, silleen, että meitä on niin vähän Suomessa, mm. jotka tekee, niinku, niin, tekee räppiä, että enhän mä niinku, mä vaan teen semmoista, mikä tuntuu musta silleen, kivalta. Mä, mä, en myöskään tee silleen että no täältä puuttuu nyt räppäri, niin, niin, mä nyt niin. en tiedä, että se räppii ei, Se, olis, ei. se olisi ihan väärä lämpimä. Joo, lämpimä, joo, vittakai. joo. Et mulla on just ollut vaan toi fiilis pohjaisesti, että mä teen oikeasti vaan sitä, mikä tuntuu musta silleen, silleen mä hänen en koskaan ajatellut, tai mä en ole ajatellut silleen mitenkään spesifisti. Niin. Et, et mulla on vaan ollut sitä, että mä just teen fiilispohjaisesti, mutta kyllähän mä ymmärrän, että mä tuon semmoista uutta soundia rapille. Joo, ja siinä on myös ehkä se tietty asenne, mikä siinä on. Joo, sitäkin mä toin. <laughs> I got some balls, niin mä toin nekin. Niin. <laughs> Mut joo, sille, sille mä oon kyllä tosi sit, niinku, tavallaan excited siitä, että niinku, että mi mitä mä tuon pöytään, koska se, niinku, koska se on kuitenkin vähän uutta, mitä Suomessa mm. on silleen aikaisemmin kuultu. Joo, ja, ja musta tuntuu, että äh, sun musas on ehkä silleen, semmoista jenkkivibaa enemmän, tai mihin siellä on tututtu, että on niinku oikeasti isoja naisräppäreitä, jotka sanoo ne asiat silleen, mm. suoraan mm -hmm. mä oon aika suora sana, ne niin. ihminen muutenkin. Niin. Se on yksi issue. <laughs> Mut <laughs> se varmaan, että se ei varmaan tunnu vaikealta tässä, semmoista mm -mm. okay. Tuntuu aika luonnolliselta. <laughs> mä oon tottunut sanoa kaiken suoraan, niin se on sille, että mä haluan olla yksi niistä, jotka kuitenkin tiedät, että se sanoo asiat suoraan niin. ja niin no, siinä on mahdollisuus sille tavallaan muutokseen. Mm, nimenomaan. Mä silleen, mä kans toiv- toivoisin, että kaikki ois suora sanasi. <laughs> niin musta se on vähän semmonen, että musta toi niinku normi juttu, mut sit mä oon taas kuullut, että joo. Ja sit mulla on kans silleen tavoitteena tehdä vähän controversial shit. Mm. Tai Jep. Mä tykkään sille haastaa vähän niinku aiheet tavallaan, tai tieks? Jep, silleen, no esim. tossa EP-llä mm. musta tuntuu, että Öö, on olemassa tietynlainen sille miehen näkökulma tuossa räpissä tai mm -hmm. musassa. Niin sit se on vähän niinku flipattu päällä, mm -hmm. että Mimmi sanoo nämä samat. Siis just niin Sitten jos joku suuttuu, niin sit voi miettiä silleen, että hetko ne, sanoo näitä samoja juttuja, mutta mut mä, mä en, edes, mä en ajatellut sitä tolleen. niinku, kyllähän mä ajattelin, että sen, mä nyt flippaan ton. Mut sitten mä ajattelin, että tämähän kuulostaisi siis dope. Tai tiedätkö, että tämä on just sitä, mitä ehkä Mimmit jättää sanomatta. Tai tiedätkö? Jep. Niin. Joo, kyllä mä ainakin itse, kun mä kuuntelin tuota EPtä, niin öö, totta kai mä kuuntelin sitä eri korvalla, mm. kun se on mimmi eikä äijä, joka mm -hmm. niitä asioita sanoo, koska mä oon itse äijä. Mm -hmm. Ja sit sille, se pistää miettimään ja sit sille, jos, jos siitä suuttuu, niin sit sä oot todennäköisesti itse osa ongelmaa. Tiedätkö Joo, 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 joo. Siis mä oon myös huomannut, että jengi, jotka on yli heittänyt jossain, en mä tiedä, jossain jotain kommenttiin, niin sit se on ollut vähän semmoinen, että tai just esim. siinä pidä musta kiinni, mä heitän mm. jotain, että osta mulle dior, osta ruusu niin mm. sit, sit jotenkin, äh, jotain gold digger meininkiä, Sitten, mä oon että are you broke, vai <laughs> mikä se ongelma tässä on, niin. että et what, et äijät sit laulaa tai räppää ihan sama siitä, että joo mä ostan sulle baggin, mä sitä ja tätä ja tätä, mutta sit kun muija vaatii noita juttuja, niin sit se on jotenkin gold digger meininkiä, Jep, silleen. Joo, periaatteessa molemmille pitää sallia. Joo. Joo, joo. Että kyllä kaikille pitää olla niin kuin, mun mielestä oikeus sanoa samat asiat. Niin. Vähän, niin kuin. Jep. Mut joo, sä oot tullut muuttamaan homma. Joo. Tullut pitää. Onko sulla jotain niin kuin, inspiraatioita tai kenen meininkiä sä katot silleen, että noilla on siisti? Niin kuin Suomen musaskenes vai? Sekä että. No, tai on niin paha kysymys, koska silleen, mä katson, kun mulla on tosi sille laaja musamaku. Niin. Että mulla on yhtä lempia en usko, että nykyään edes on. Niitä on niin paljon. Jep, Kyllä jotkut hyvä. osaa silleen, fanittaa yhtä, mutta mulla on Joo, on mullakin totta kai, mulla on kestosuosikit, mutta sit Jeep. on niin paljon niin kaikkea muuta. Niitä on niin paljon, mutta sille esimerkiksi, kun sitten voi jakaa kans silleen räpin puolelta. Mm. Esimerkiksi Suomessa ketä mä nyt sanoisin että, että Ibe on ollut semmoinen, ketä mä oon niinku kuunnellut ihan sikan. Se se, homma. Jep, se niinku kynä ja kaikki, niinku delivery ja kaikki on ollut tosi nice. Et jotenkin tosi semmoista kaikille musaa. Joo. Ja nyt ehkä on no viime vuonna tapahtui se, että se alkoi tekemään vähän röyhkeämpää musaa, niin mm -hmm. sit jotkut saatto vähän suuttua, että se ei olekaan enää se runo paikallaan. Mutta niinku ei pitäisikään. Niin, <tii> niin, nimenomaan nimenomaan se teki sen, mikä, millä oli vähän niin kuin aika nyt. Mm -hmm, mm -hmm. yep. Sitten sit sillä rapin puolelta, Kun mulla oli kans se, että mä olin tosi pitkää semmonen tyyppi, joka ei kuunnellu suomalaista musaa. Yeah. Mä en kelasin, mä tuun tekemään englanniksi tyyliin musaa yeah. tai jotain. Mutta sit mä tajusin, että miks vitus. Tai tiedätkö silleen, että... Täällä on vitu hyvää tai musaa. Tai tiedätkö, joo. Et, mm. Ja myös silleen, jos ei olekaan, niin sitä voi tehdä. Tiiäks? Niin, niin, sekin. Tai niin, niin. niin, sit, ja sit oikeesti on. Sit kun mä aloin tutustuu tavallaan just about korona-aikaa, mä aloin niinku tutustuu kunnolla, ottaa sit yeah. silleen selvää, silleen dive into that. Niin sit mä mä oon niin kuin shokis, se shokisti, okay, että se vaan se, okei, että tää niin oikeesti on hyvä musa. Ja sit yksi silleen räppipuolesta, niin, niin gettomassa oli kans mulle semmonen, että yeah. et, okei, okay, shit sounds fire, tiiä? Ja yeah, sieltä tulee semmonen spitta. Joo, sieltä tulee kunnon, tiiä, se bars and shit, ja sit mm. kunnon niinku bars and shit, tiiä, että yep. silleen, että siinä on niinku asenne, tiiäks? Yep. Ja sit tollanen, mut sit, niin, en mä oikein naisartisteja nice mä en silleen kuuntele melkein yhtään. Okei. Okay. Ei mulla oo sille oikein. Ja yeah. Osaa. siis ei tuu mieleen. Niin kuin, niin kuin rap, yeah. ei tuu mieleen. Mut silleen, oh my days, toi sille... <laughs> Se on mun päivän sana, okei. Okay. <laughs> Meillä kaikilla on joku tommonen. Joo. Joku tommonen sana, mikä toistuu. Vitsi paha. Mut niin, mitä muuta. Mut sit jenkeistä. Mä en ole varma kumpi, mut silleen mun kolme semmoista, ketä mä kuuntelin ihan, niinku, ihan ekoi rappi mm. oli Mac Miller, yeah. J. Cole ja Eminem, of course. Joo, okay. joo. <laughs> yeah, yeah. tavallaan mun toi fast flow ja kaikki tommonen lähti siitä, kun mun broidi tuli joskus mulle sieltä leilas Se tuli mun huoneeseen perus. Se oli tällä Leila, mä tiian et se pystyt tehdä tän, opettele tämä mm. biisi. Sitten se näyttää mulle, sit se, siinä on rap tiedätkö? Joo, ää, <laughs> klassikko. Joo, sitten se on se, mä tiedän, että sä pystyt opetella tämän, do it. Sitten seuraava päivä mä se okei. Okay. <laughs> en mä Joo. opettelin sen, mä osaan sen vieläkin tänä päivänä. Mut... Joo, mulki oli yksi mi joka rappasi, mä tein mm. kohan siitä. se vielä Eminemistä? Onko se edelleen? Öö, mä oon tosi semmoinen tyyppi, että kun mä kuuntelen jotain, mm. mä kuuntelen silleen, että mä niinku oikeasti kuuntelen sen biisin ihan, tiedätkö, miljoona kertaa. Mm. Ja sitten mä kyllästyn siihen ja sitten mä siirryn seuraavaan. Yeah. sitten välillä taas niinku, esimerkiksi nykypäivän mä saatan palaa tavallaan niihin, tiedätkö, ajankohtia. Yep, yep, tai yep, tiedät, että se on semmoinen nostalginen moment, kun mä kuuntelen jotain vanhempaa. Joo, joo ne, ei kyllä, ne ei kyllä kuole, ne klassikot. Mä saan toi viime jaksossa heittää vähän lokaa Eminemille silleen, mutta... Mut ne vanhat viisi <laughs> natsaa. Mut. Joo, en mä tiedä sen nykyisessä, mitä se nyt tekee, mutta just ne no. vanhat on ollut, niinku, mä oon kasvanut niiden joo. mukaan. Mua alkoi ärsyttää siinä vaiheessa, kun se niinku, alkoi dissaa kaikki nuoria artisteja. Mm. Mutta niin, sä oot edelleen itsenäinen artisti. Mm -hmm. Onko lafkat koodan? Joo, tosi moni. Okay. Tosi moni, mutta silleen, että et just mulla on kanssa ollut se, että en mä ajatellut, että mä oon niinku pitkä. Tai niinku mulla on tavoitteena olla just silleen, et, tai tehdä musaa indianä niin, että mä saavuttaisin sen uh, ensimmäinen nice India artisti, joka, jonka kaikki tietää tavallaan. Et nyt se, se, minkä mä oon saavuttanut tähän asti, on se, että kaikki musaskenes tietää, että mä oon tää. Joo, se, you know? se, menee, se menee tietyllä tavalla. Mm -hmm. tietää, että tietää aina, mutta sitten se vaikein on päästä sille oikeasti kaikkeen. Mutta ei myöskään sille, tai sille onhan artisteja, joita... Mä mä tiedän, että sanon nimeä, sit sä oot että mä oon ikinä kuullut. Tai joo, tietyksä. varmasti, varmasti joo. You know? jo. Mut sit se, että just tyyli ekalta, miksi Tokalki, tai siis eka mä puhuin Emsis siis niin kuin kun mä droppasin sen, mm. niin sit silleen mä olin aika varma, että joka ikinen tiesi, että I'm coming, you know, tai niinku musaskenestä just, ne. Et sit toinen, tav, niin tää seuraava tavoite just se, että niinku koko Suomi tietäis, tai saisi niinku, sais, sais itsensä silleen koko Suomen kuulolle, mutta niin, what was the question? <laughs> Mikä se oli? Miten niin, silleen, että onko se lafkat Ai joo, on. joo. On. On sille Itse asiassa mulla on jo melkein toka rundi menee, tiedätkö? Joo, niin nyt mit... tuliks EP myötä uusi. Joo, joo, joo. Silleen, että on ollut hauska, koska totta kai niinku, ja obviously musta huomasi silloin, kun mä droppasin EMS, mm. et että mä oon vast niinku silleen aloittanut. Kun mä droppasin EMSin, niin mä olin ollut silleen vuoden studiol mm. joka viikko, joo, mutta vuoden vasta, se ei ole paljon loppupeleissä. Ei ole ei niin, se ei ole paljon. Olla. Ja sit nyt, kun tavallaan siitä on kulunut kaksi vuotta, että mä oon tehnyt ihan sikan, mulla on just silleen, että okei, vaikka mä oon kerran tai kaksi kertaa viikossa studiol, mikä on sille ihan hyvä kans, jos loppupeleissä mä teen viisi kertaa kahdeksan tuntisia duunipäiviä niin. viikossa, niin sille ei tossa edes kerkiä mitään muutakaan. Niin, niin tossa tos on tullut tosi paljon tiedätkö, kehitystä. Joo, joo, kyllä sen kuulee niin kuin siitä mm -hmm. ekasta sen EP. Jep, siinä koko EP sille kuulee. Että niin, koska on niin, kun ne on vielä siinä EP, niin, mm -hmm. niin se on hauska sille. Jep. Jep, jep. Niin tavallaan silloin, kun koodattiin MC niin ohjelma, niin, nyt alkoi toka rundi tälle Joo. Jälkeen. Eli ei ole ideana hetkeä saada tätä No siis sanotaan näin, että muahan odottaa sille aika hyväkin diilipöydällä. Mutta mulla on toi tavoite, minkä mä haluaisin saavuttaa, mutta mut mä oon vähän silleen, mä oon tosi go with the flow type person, yeah. mulla on kans niinku isoja tavoitteita mm. biisien suhteen tai niinku, projektejen suhteen, mm. et Toisaalta, kun mä teen kaiken itse ja kaikki raha tulee mun taskusta, okei? Okay? <laughs> niin tulla... Niin, sit sitten se voisi tulla laafkan taskusta. sitten mä voisin kanssa toteuttaa itse so niin to the fullest. Tiiäks, et se ei Joo, tulee sitä. ne niinku resurssit sille. Ja no, vastaa. Niin. Ne tulee. Niin. Ja. et, et niinku, se, on, se on kans tosi hyvä sille Ja muutenkin, mä oon tässä tehnyt sille tiivisti Sweden töitä. Niin. Mut just ehkä Lafkan kautta, niinku, niillä on paljon kontakteja, dadadada. Niin sit just siellä on niin paljon semmoista niinku relief mun duunista, että tavallaan jeep. nyt mä oon artisti, mä haluaisin tehdä vaan musaa. Niin. You know, mutta nyt kun mä oon india-artisti, niin mä teen kaiken. Mä teen kuvaukset, sen, mä stylaan itteni, niin mä hoidan meikit, tietsä, ihan ne. kaikki. Mä, mä visioin ihan kaiken promot, kaikki on omi, sen. Niin, on se ehkä silleen myös osa sitä juttua, että niinku niin india-artisti, se on. Tai ja ihan mä... sama, mitä sä teet silleen, mutta siinä vaiheessa, kun sä oot alussa, niin sun on vaan pakko tehdä ihan hitaasti duunia, kun hommat ei pyöri vielä silleen automaattisesti. Ja, ja mä, osit, mä niinku nautin tästä kyllä. Että mm. mä oon niinku, oppinut tosi paljon. Tuo mulla on just se, että mä en niinku, tiennyt noita juttuja. Tai, tai silleen, mulla on kans niinku, mä, jos mä olisin jotenkin visuaalisesti sille creative, niin mä varmaan niin. tekisin jotain semmoista, mutta mä teen musaa, tiedätkö, niin. mulla että musikaalisesti mä oon niin the most creative yeah. self. Eli periaatteessa tuossa vaan testataan, että kui pitkää tai kui itsepäin, saa oikeasti sä oikeesti oot Kyllä mä pystyn, siis mä oon huomannut, että mitä enemmän tekee, niin sitä enemmän ideoita tulee. Yeah. Ja Että tuntuu, että kun mä en tehnyt aluksi, niin sit aluksi se vähän tuntui haastavalta. Yeah. Mutta sitten siihen tottuu ja sitten tavallaan on saanut vaan lisää lisää ideoita. Ja sitten on, just kun tietää, että mitä joutuu, tekemään, niin, joutu, joutu mm. niin sitten on tavallaan kiinnittänyt huomiota muiden, niin muidenkin projekteihin, että miten ne on tehnyt asioita. Jep, jep. jep. niin, puhutaan vähän Swedistä. Kerro, miten te tutustuitte. Siis, toi oli varmaan best collab ever. tai <tä <ymmärry> just niinku paras juttu, mitä mulla on tässä tapahtunut Niinku uran aikana, kun mä just julkaisin sen Esperan. Mm. Ja se oli just semmoinen, että mä julkaisin sen siksi, että mä tarviin linkkejä. Yeah. Se ei ollut mikään semmoinen, että oh, tämä on bangerin okay, <laughs> Onhan okay. se hyvä se, mä kirjoitin sen 45. minuutissa. Mm. Niin. en mä tiedä. Tota, niin, mä julkaisin sen just sitä varten. Ja siinä kävikin silleen, että you know, laittaa viestiä. Ja sitten me sovittiin, että mennään studiolle. Ja me eka studiokerta, kun me mentiin studiolle, se oli joku, en muista jossain, joku studio, <laughs> mentiin sinne, rekattiin itse asiassa me eka biisi, kun se äijä kans puhuu tota, Venäjää. Aa. Ja, niin sit meillä klikkaa kans niinku tolkitta tasolla että meillä on sama äidinkieli, niin sit... Ähm, niin, mitä mä olisin. niin me tehtiin venäläinen biisi. Okay. Ja, ja me tehtiin kokonainen biisi eka kerralla. Ja sit se, se ei ole just fiilas mun soundista. Ties, että tässä on tosi paljon opeteltavaa. <laughs> niin, niin. sitten se rupesi mentoroimaan siis kunnolla. siitä on tullut just semmoinen big brother, joka niinku kouluttaa huolella. Se on just semmoinen, että nyt sä töitti, että se kymmenen puna, ei niinku kirjaimellisesti, niin, niin. mut et mutta se pakottaa tekemään juttuja. Onko on toi hyvä. ollut vaikea, että sä sanoit, että sulla on kuitenkin niinku asennetta, niin sit nöyrtyis silleen, että tää oikeesti tietää jotain. Mulla on asennetta, mutta mä oon nöyrä ihminen. Joo. sä? Että mä oon vähän niin kuin, että if you disrespect me, mä näytän sulle, mitä mä voin yeah. tehdä. Yeah. Mutta jos, jos niinku on niin kuin molemmin puolinen. Okei, no respekti, mä en tiedä, että toi ihminen kyllä osaa hamblaa sun, tiedät, sen yeah. kunnolla, tai sweetie niinku osaa hamblaa. Ja Mulla on ollut monta kertaa, että sä oot hamlannut, mutta mä oon nöyrä ihminen, että mä en rupea väittelemään vastaan, kun mä näen. Tai niin kuin, jos mä koen, että sä oot oikeasti, että sä oot. Jep, toi on kyllä tärkeä taito. Mm. Mä kyllä tykkään, että mullakin on joitain frendejä, joille mä voin oikeasti sanoa vaikka silleen, että yeah. <laughs> Sille... yep. mäkin sanon aina, mulla on few friends, ja niillä mä todellakin sanon, että se on niin kuin äh, molemmin puolesta, yeah. yep. Se on aika tervettä, se on tosi kehittävää mm. oikein. Jep. Mm -hmm. Se on hyvä, sä voit luottaa, että mä niinku oikeesti sanon sulle, jos Jeep. on joku pielessä. Niin, Jeep. ja tä, tästä on se klassikko läppä silleen, että jos joku droppaa paskaa musaa, niin se on se friendien vika, koska älä ne, ei, ne ei ole uskaltanut sanoa silleen, että toi <laughs> älä vitus. ei natsaa, että älä, älä vitus. Mutta siinä on myös se, että mulla on just, tiedätkö, esimerkiksi sanotaan joku kuusi friendiä, mä että oon, mä oon tykännyt silleen pitää pienet pienet piirit ne. silleen, koska sit mä tiedän, mistä asiat liikkuu. Niin. se <tieks>, it's under my control. Ne, niin, niin sitten siinä on vähän sille ja ne on kaikki tosi laidasta laitaa tyyppejä, että et siinä on vähän se, yksi kuuntelee Lana Del Rey, toinen kuuntelee jotain metallia, tiedätkö? sille että niinku, että se on vähän vielä, pitää miettiä tai niinku katsoa sen sille, että kenet kysyy, tiedätkö? Mielipide. Joo. Yep. Öö, entä onko jotain muita semmoisia tärkeitä henkilöitä sun musan kannalta? No siis toin, kaikki mun frendit on super tärkee, yeah. todellakin, että niinku just toi, et kuinka paljon mä oon saanut sille tukea mun frendeet, että et, et sille toin toinen niinku tosi tärkeä on just mängi. Se on, se, se on tota osa löylyviihdettä. Yeah. Ja siellä mä oon käynyt niinku, äh, siellä mä oon just rekannut kaikki nämä okay, okay. biisit. Ja se on, hän on antanut mun rekkaan noin kaikki biisit siellä. Mm. Ja sit Niinku auttanut mua kaikin tavoin, kun mä oon kysynyt apua, yeah. niin se on auttanut, että se on niin ollut super jees, että, et niinku... kaikki on vaan auttanut, että niin kuin just tosi kiva, että jengi kanssa tulee vastaan tosi paljon, jos ne just uskoo tai luottaa siihen sun juttuun ja näin, yeah. niin sitten se huomaat, että oikeasti jotkut haluaa vaan auttaa mm. tai näin. Niin, voihan se olla joskus myös vaikea luottaa, että miksi tämä haluaa auttaa mua. Joo, mulla käy välillä silleen, että what? Et mitä sä haluat? Yeah, <laughs> yeah. Ne, ei, mutta mut sille kyllä ne, jotka vaan tykkää sun jutusta, niin ne sitten tulee niinku, silleen yep. avoimesti ottaa. Mm, sä oot myös osallistunut laulukilpailuun. Joo, oh my god. <laughs> sä <laughs> olit 16. Joo, no. siis ei. Mä, mä olin, mä olin, mä olin vitun junnu, kun mä menin sinne. Ja tämä oli just sitä aikaa, kun mä olin tavallaan mun vanhemmat heittänyt mun pihalle. Mä alkan asua yksin. Mm. mä oon niin opiskelijakämpäs. Mä teen duunia, mä oon lukios. Ja sitten mä huomasin netissä, että joo, että haetaan X-faktoria. Messi. Ja sit mä oon, mä oon niitä ihmisiä, jotka on kattonut miljoonaa X-Factor-videota mm. se kaikki ne videot, kilpailut, kaikki America's Got Talent se kaikki tollaset, mä oon kattonut ne kaikki läpi. Ja sit mä oon ollut silleen, että joo, että kyllä mä, niin mäkin menen tollaiseen joku päivä, mutta Suomessa ei ollut, tai silleen Suomessa on ollut idols. Jep, idols on ollut silleen yep. pitkään. Mut sit, niin, niin sit en mä, mä en koskaan miettinyt, että mä vaan chillasin ja sit silloin, silloin 16-vuotiaana mä huomasin toi x faktoria ja mä olin, että okei, Et mä haen tänne, tiedätkö, että mikä ei estä mua. Mm. Sitten mä hain ja oikeasti, en mä tiedä, <laughs> toi ei ollut niin fresh, tai silleen, koska kun mä hain, mä kelasin, että mä haen tällaiseen laulukilpailuun, että niin. täällä nyt vaan niin kuin kilpaillaan ja sitten katsotaan, että kuka on paras tyyli niin. tai näin. Ja sitten siellä oli just noin tuomarit ja kaikki. Niin sitten siinä kävi vähän silleen, että Mä en niinku ihan hiffannut, että se oli TV-show, tai tiedäkö silleen. Niin. Et mä kelasin, että se on niinku kilpailu, että tässä niinku kilpail, kilpailtiin siitä, että sä saat niinku tavallaan, mikä se on, Levi no ei levytystiili, tai sille että sulle tehdään kuitenkin niinku biisi, tai tiedäkö Joo, lähdetään vähän rakentaa uraa joo, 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 niin siitä me kilpailtiin, mutta sit mä en tajunnut, että se on niinku TV-show, niin, että et on, on niinku on myös... reality show. Joo, niinku siinä on draamaa. Joo, myös, en myös. mä hiffannu Mä ja mä, mä, siis totta kai 16 vielä asuu yksin. Tiedät, se tekee koulu, duuni, sali, kaikkea samaa aikaa. Mm. Ei vanhempi sille involved in her life. Niin sit mä menin. Okei, okay. ja sit mä oikeesti, mä en niinku tiennyt mitä tapahtuu. Mä olin, mä vaan menin, mä vedin semmoinen sen mun ekan audition. Mä pääsin sisään, mä no niin yes. Tästä mä tuun, mä tulin voittaa tai jutun, mulla oli niinku mentality on point. Yeah. Et kuitenkin ihan sama mitä mä tein, niin mä oon semmoisella mentaliteetilla, että mä tuun, tiedä, että sä rikkoa paikat ja sä silleen, että mä voin koko homman. Mut sitten siinä kävi keissi, tiedä, että niin kuin niin mä ku me sanotaan, toi TV-show, mitä mm. mä en hiffannut. Ja siinä just kävi silleen, että meillä just sanottiin, tiedä, tiedä, että, tiedät, ei saa puhua biiseistä, että mitä tulee esiintyä niistä niin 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 ei saa puhua ennen kuin kamerat mm. on päällä ja me vedetään se show. Mutta sitten jengi oli ystävystynyt ja silleen meillä oli joku snap missä nee, kaikki oli. Kai, Tietysti kai. joo, että niinku, meillä oli snap jengi vaan puhui niiden biisistä. Mä olin vaan koko ajan hiljaa, maasi, et en mä että mm. en mä sano. en mä sano, en mä sano. sitten meillä oli tyyli joku kenraalipäivä ennen sitä kolmatta vaihetta jotain. Mm. Just niin käytiin läpi, tiedätkö, että kuka menee mihin, niin kuin ekaan, whatever, da, Ja sitten siinä me niin juteltiin yhden Ja sitten se just kysyi multa että, että et mikä biisi sulla on. Sitten mä olin ollut silleen, mä sanoin se, Alicia Keys Falling. Sitten se va, ah, toi on, toi mun biisi. Mm -hmm. Sitten mä olin, mitä? Että toi on mun biisi, <laughs> tiedätkö, että meillä tuli vaan, what the hell? Sitten sit siinä vaan, en mä tiedä, sitten mä olin niin suuttunut. Mm -hmm. Koska niinku X-Factorin laulukilpailussa sut muistetaan biisi valinnoista kanssa. Loppupeleissä niinku, Mä olin shokis. Mä olin mm. niin shokissa, se Mimmi alkoi, tietysti tyyli pillittää. Sitten mä olin niin vihan, mä olin, mitä? Mä oon 16. Mä oon mm. alaikäinen. Mulla on vanhempi sieltä, messis. Ei ketään, ei mitään. Joo, sille itse vastuus. Oikein. Mä olin shokis. Ja sitten mä menin auko päät tuottajille, mä, oli, ja mä, menin, mä olin, menin, vaan, mitä helvettiä, tiedätkö? mitä tää on mahdollista. Ja sit mut hamplattiin huolella siinä kohtaa, oltiin vaan sieltä on TV-show ja mä en, niinku, en mä tajunnut, mut sit, ja sit, sit, sit siinä kävi silleen, että sit kun me kuvattiin seuraavan päivän sitä jaksoa, mm. niin sit ö, mut vaan pistettiin ekon ja heitettiin ekon. Yeah. Ja sit my, et, mennään, mennään, mennään. mä olin että niinku, mennä, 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 mä, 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 mä vedin aika hyvän vedon. että Joo, miks... mä katsoin YouTube-kommenteissa, mä kävin katsottu, niin siellä oli kommentteja, et, että mistä tämä tippuu. Joo, yeah. y'all don't know, but now you know. <laughs> En mä tiedä, liittyykö edes tohon, mutta oli toi vähän, koska esim me ihan siinä näytetty, kuinka paljon mä väittelin siinä saara-aallon siis siitä, että miksi ihmeessä oot heittämässä, että anna mä edes istun tuolla. en mä tiedä. Toi oli vähän semmonen, että et mä kyllä hiffasin, että mä tavallaan pilasin jonkun momentin, mm. niin ku, silloin, kun kamerat oli kii, tiedätkö, Joo. ja sitten vähän niin ku meni aukoa päät, niin... Mut vaan heitettiin, mutta mä oon niin iloinen, että mä heitettiin pois. Joo. Toi on jo paha just, varsinkin jos sä noin nuorena tuolla. Teeks. Toi oli mun ensimmäinen niinku, mulla on kaikki, mä ihan kaiken, tiedätkö sä. Ja sitten mä menen tommoseen show'hun, missä mulla ei kukaan ole prepannut. Mä oon, että muistan että ei tarvi ihan kaikkia henkilökohtaisia juttuja, tiedät sun sanoo ja kaikkea. Ei kukaan sanonut mulle, mä oon vaan, ja mä oon tosi avoin ihminen. Niin. Mutta se ei niinku, se ei ole maailman paras quality, se kuitenkin loppupeleissä, joo, tiedätkö? Joo, sit kun ollaan TV. -sä. Joo, joo, yeah, yeah. niin. Mut mitkä fiilikset nyt niin kuin jälkikäteen tästä? Oliko tossa silleen käsiteltävää? Ei, mä vaan tajusin, että okei, no tää homma meni tälleen, että mä en niinku pelannut sääntöjen mukaan, mä en edes tiennyt, mitkä ne säännöt on, niin. että Tästä nyt kävi tolleen, mä oon ihan iloinen, että mä en jatkanut siellä, koska just mulla oli, oli niinku, mä oon olla artisti, mä en halua olla laulukilpailu, mikä tiedät, sä osallistuja tai silleen, tai on se silleen se sama, mä vaan, mä vaan halusin kokea sen ja sitten mä hiffasin, että mulla oli tollanen kokemus siitä. Niin, joskus, joskus, pitää kokeilla jotain, että voi tajuta, että se ei olekaan se juttu. Mm, mm. Ja mä uskon, että oli joku sign from God. Tai jostain, niin. että, et et se loppu nopea, että mä hiffasin nopea, että mitä siinä. Niin. Ei miten se toimii. Toi on niin pikku plot twist. Et sä yep, yep. tarvitse mm. Niin. No mut hyvä, hyvä että ei oo jäänyt mitään semmoista kaunaa. No, ei, ei, ei. Et, mä oon vaan iloinen, että mä en jatkanut siellä oikeesti. Mä avaudun niin paljon. <laughs> <laughs> oh my days. Yep. No ehkä se on hyvä, että ne ei kuvannut ihan kaikkea. Ei vaan, no siis kuva, juttu se, että mä meinaan sitä, että jos mä olisin tiedätkö, päässyt jatkoa, niin. se olisi ollut enemmän haastiksi, mä olisin avautunut vielä, niin sitä mä yeah. meinaan, joo joo, että se on hyvä, että se loppuu aika nopea. Olisi mennyt artisti purkkiin samalla, jos olisi sanonut jotain. No ei, mä, mä tiedän, että se just toi, että sit mulla olisi ollut mitään yksityisyyttä varmaan, tai tiedän, että koko mun elämä olisi siinä, että se X-faktori, niin, <laughs> siinä ei ole käykään lukea mun elämän story yeah. Ei tarvitse kirjoittaa mitään kirjaa. Älä vitus. Mm. Siis mulla olisi pari katsojien kyssäriä. Joo, antaa se mm. spirituaalinen ihminen ja mitä se merkitsee sinulle? Siis? <laughs> mä en tiedä, mitä tuossa haettiin, mutta mä kyllä. Tai itse niin, kuin, niin, mä en ole ihan varma, että mitä tuossa on haettiin, mutta mä oon diippi ihminen joo. Mm. Että mä mietin tosi usein sille, että kyllähän mä esim mouskan karmaan. Yeah. Paskaaksi, tiedätkö? Yeah. That bitch exists. Sitten sit just, että niinku, kanssa siihen, että asiat tapahtuu syystä. Yeah. Tiedätkö? Että vaikka sä et näe sitä syytä, niin se tapahtuu yep, syystä. Yep. You know? Ja sitten, niinku, on paljon tollasia, onhan nois spiritual shit. Basically. Oh, On, no, no. on. Niin. Noin on semmoisia energiaa. Joo, kyllä mä uskon. Siinä on just vaan siinä on tietty raja, että mikä on sit niinku, mikä, mihin mä uskon ja mihin. en, niin, <laughs> Tiedätkö? Niin. Joo. Mm. Entä sit, ketkä on sun mielestä kovimpia ja aliarvostetuimpia tekijöitä Suomessa? Ja niin artistit. Niin. Okei. Okay. mutta aliarvostettuimpia. Mm. Koska nämä kovimmat on kyllä ihan siellä on job. Niin, niin. <tieks>? Mutta äh, nyt mun on pakko miettiä. Koska mä oon miettinyt tätä joskus. Mm. Ja mulla on ollut tähän vastaus. Joo, ja on aina vaikea <tieks> tämä kysymys, kun tämä tulee. Mä oon joskus miettinyt tätä, mutta sit kun se on se hetki, kun se pitäisi saada Joo. ulos, silleen, että vittu. Jep. Oota. Ja nyt mun on pakko katsoa, ketä mä kuuntelen. Ne koska mä en yhtään muista sille, ketä mä oon miettinyt. Koska loppupeleissä, aah, no tää oli yksi tämmönen Leila. Ää, <laughs> ää, <laughs> ää, <laughs> ei, ei, mut... Joo, joku on ehkä kuullut joskus. Ei oikeesti, <laughs> salee. En, mulle ei nyt tuu oikeasti mieleen, koska kaikki, niinku, kaikki ketkä sille mun mielestä ansaitsee just sen niinku, shining shinauksen tuolla musaskenestä, niin ne shinaa tuo. Joo. Yeah. Mä oikein. Ja ne, ketkä ei shinaa, niin ehkä shinaa ajankaan. Jep. Mut mä oon just niinku ne, jotka ei shinaa, I don't know you. <laughs> mulla ei tuu mieleen, tiedätkö, nyt. Joo, yeah, joo. Yeah. Nyt. Tällä hetkellä. En mä Joo. Yeah. Rehellisesti. Tää oli paha kysymys. Toi on aina paha. Toi Oikeasti yllättää aina. Oikeesti Mä oon Kyllä, koska... Mä ärsyttää, että mulla on ollut mielestä, että yeah. se joku, ja nyt mä en muista, että kuka se oli. Mutta musta tuntuu, että tässä on mun kaikki kyssärit. Yeah. Vaan. Kiitos paljon, Thank kun you. pääsit uh, Kiitos, kun sain tulla. Kunnia myös mulle. Uh, Sitten on vapaa sana. Haluatko sanoa jotain? Yeah. Käykää jokain mun KKP. <laughs> yeah, se Mutta vielä... musa on tulos suun. Tänä vuonna mä julkaisin paljon enemmän. Jeet. musaa. Ei vielä mitään ajankohtaa, niin ei käy sitä. Joo, ei koulutti. mä en lupaile mitään muut kuin, että musa on tulossa. Et follatkaa IGS, niin tietää milloin droppaa. Joo, sieltä <laughs> sielt tietää. Ja niin, me nähdään ensi jaksossa. Sua ei ole ensi jaksossa, Jep. täällä on joku muu. Mutta... Näkemiin. Ciao.